Joo, tähän se tuli. Ei jumalauta, on kyllä ruma auto. On kyllä oikeasti yksinkertaisesti ruma auto. Ei voi kyllä muuta sanoa. Mäkin tulin just. Nice. Katsotaas nyt millainen tässä aina. Ei tää nyt mikään hirveä hieno kyllä ole, jos ihan siitä lähtee. Joo, ei ihan kummallisesti saa kyllä mitään tohon. No toi on ihan siisti. Näin laitan noin. Oho! No itse asiassa tää olisi ehkä hienompi ilman mitään tekstejä kyllä, jos ihan siitä lähdetään. Tää olisi oikeasti hienompi, jos taisi ilman tekstejä, mutta voi, mä kyllä laitetaan se nyt silti. On se nyt hienompi kuin se perusväri kuitenkin. Mikäs tää on? Jaha! Tai noin peilit saa vai, että tulee jotain toikin mustaksi. Respray. Katsotaan. Itse asiassa tää on aika siisti. Voitais laittaa toi. Tuo on ihan siisti. Mikäs tää second väri on? Mitä se niinku muuttaa? Mitä tää niinku muuttaa? Tää ei muuta mitään. Mitä tää niinku muuttaa? Tää ei muuta mitään väriä. No en tiedä. Ei sitten muuteta mitään väriä siitä. Morjens Juha, moro, just chatting. Niin muuten onkin vielä. Vois muuten vaihtaa sen. Mä ikin muistan vaihtaa sitä, mutta... Nyt semi-alussa kyllä vaihdetaan se. Nyt on GTA siellä. Eli tota... Laitetaan Garboni tosta. Se oli roof muistaakseni. Joo, sitten laitetaan nää. Ei helvetti, että on kyllä hirveä tuo. En tiedä kyllä. Tulee vähän liian ulos. En mä tiedä kyllä. Ehkä mä laitan vaan joku tommosen ihan pikkusen vaan. Spoiler! No en tässä oikein saa mitään muutettua tästä. Ei vittu ku hirveen näköinen. No ei. Se on kyllä ihan sama oikeastaan mikä se tossa kohtaa on saatana, kun sen pystyy juuri mitään tekee edes. Joo, turbo. Laitetaan noin virsit nyt kun näyttää vähän tyhmältä noin kyllä. Toi näyttää vähän tyhmältä kyllä. Minkäs mä laittaisin? Sport. How many cars you got in this garage again? Jos nyt ihan näin suoraan sanotaan, niin en kyllä tiedä. En kyllä tiedä. Tää jotenkin näyttää tosi typerältä. Oli tässä nyt sit mitkä vaatteet tahansa. Oikeesti. No laitetaan noin. Ihan sama se nyt on vittu mikä se periaatteessa. Ja tän saa vielä vaihdettukin näitten vaatteiden väri. Dark. No toi varmaan sopisi aika hyvin noitten kanssa. Bulletproofit. Sit laitetaan tota... Laitetaan red. Windowit mustaks. Exit ground. Joo. Käydään kattoo, millanen täs nyt tuli. Miten tää kulkee? Iltapäivää Juha, iltaa. Olis sulle enää käärmeitä. Mulla ei oo enää käärmeitä. Moro. Meikä paikalla. Nice. Katsotaas nyt. Tää jotenkin niinku ylipäätänsä tää auto kun kattoo, niin nää renkaat näyttää aivan helvetin pieniltä.
Joten nämä renkaat näyttää oikeasti ihan vitun tyhmiltä tässä. Koska esimerkiksi tämä etumainen tässä. Niin miksi ihmeessä tässä on näin saatanan iso tämä... Tämä niinku rengas tämä juttu. Jos tässä olisi huomattavasti pienemmät nämä, niin tämä näyttäisi huomattavasti siistimmän näköiset tämä auto. Tää etupää näyttää ihan siistiltä kyllä, mut sit kun katsoo tälleen sivulta, niin tää näyttää aivan helvetin tyhmältä. Kun tää on niin pitkä. Tää on tietyissä suunnissa. Esimerkiksi tässä. Tää voisi näyttää ihan siistiltä, mut sit kun katsoo näin päin, niin se näyttää aivan helvetin hirveältä. En tiedä kyllä. Kyllä tässä nyt ihan ok auto silti tuli. Jos tässä olisi vähän pienemmät noin niinku, sillä että noin renkaat ei näyttäisi noin tyhmin, niin se voisi olla ihan jees, mutta ei niin ei.